Tänään vuorossa sitten varsinaista sesonkiruokaa. Mulla on tässä näin komeita madefileitä. Tehdään tämän kanssa vielä tuommoinen peruna-hernemuusi. Jos ostat kaupasta, niin voit pyytää, että siellä kalatiskillä sulle se sekä nyljetään että myöskin filioidaan valmiiksi. Ja nyt tää on helppo työstää ja voisi sanoa, että tämmöistä helppoa hyvää arkiruokaa. Madefile mä nyt leikkaan annospaloiksi. Sitten maustan tän vähän suolalla. Ihan pikkusen laitan tänne musta pippuri. Kun madefilet on saatu leikattua, maustettua, mä laitan mantelijauhoa sekä sitten kaurajauhoa tänne näin. Puolet ja puolet, eli molempia saman verran. Sitten pyörittelen nämä fileet siinä jauhoseoksessa ja sitten paistan voissa oikein kullanrapeeksi. Mulla oli tässä näin perunaa keitettynä kattilassa. Mä jauhan ne kohta. Mulla on tämmöstä pakastehernettä. Mä oon jauhannut sen sauvasekoittimella tahnaksi. Lisätään tää hernepyre tonne perunoiden joukkoon. Vähän sitruunan raastettua kuorta mehua. Tehdään tommonen hyvä peruna hernepyre siitä. Ja sitten mä palottelen tosta noin tuoretta purjoa. Ihan raakana perunamuusin ja sitten noin kalapalojen kanssa lautasella. Se on päivän kuule sapuska tässä näin. Ihanan värinen tämmönen hernepyre tuohon lautasen pohjalle. Sitten vähän purjoa ja ihanan rapeet ja lämpöiset madefileet tuohon noin. Moikka!